Phelps on uinut 1.42.96 ja Anielitse 1.43.14. Näin lähtee illan viimeinen finaali. Iso-Britannia, Belgia, Japani, Yhdysvallat, Venäjä, Ranska, Saksa ja Kiina. Yhdysvaltain Conor Dwyer vie joukkueensa viestiä ensimmäiset 200 metriä. Nikita Lobintsev Venäjällä, Ranskalla siis Yannick Agnel ja Kosuke Hachino urakoitsija näissä kisoissa. Japanilla altaassa ensimmäiset 200 metriä. 50 metriä mennään Yannick Agnelin ja Ranskan komennossa 24 sekuntiin. Sitten Isotov kakkosena ja Conor Dwyer Yhdysvallat kolmantena. Lähti Yannick Agnelilla vaan hirvittävä kyyti 24 tasa ja tässä mennään varmaan tuo. No juu, nythän pikkusen rupeaa jarruttelemaan, mutta saattaa pelottaa välejä, joka on 51 sekunnissa jopa vähän allekin, kun tullaan nyt 100 metrin käännökseen. Ja radalla 6. Ranska ykkösenä 50-52 on tuo hänen väliaikansa ja tässä ollaan Yhdysvaltain Roomassa uimaa maailman ennätystä edellä. Ja juuri historiallinen lopputuloslista tulee tähän pöydälle. Miesten 200 metriä rintauintia Jyrtäko, Matso. Kyllä vielä katsotaan listaa kuin epäuskoisena, mutta se on uskottavaa. Näin siinä on käynyt. Kyllä. Onko tässä sitten uskomaton uinti jonkun yllättäjän osalta? Ei varmasti, koska keskiradoilla mennään kovaa. Nyt on Venäjä siirtynyt kilpailun kärkeen, kun tullaan ensimmäiseen vaihtoon. Danila Isotov antaa Nikita Lobintseville viestin. Hyvin vetää myös Agnel loppuun. Kurelli lähtee sitten Ranskan kakkososuuden viejänä Yhdysvalloilta Ryan Lochte. Venäjä, Ranska, Yhdysvallat siinä kolmen kärki 62 sadasosan päässä toinen toisistaan. Hyvin aloittaa Venäjän Nikita Lobintsev kauhomisen. Venäjä on tietysti paha vastus kaikille muille. Lontoossahan järjestys oli Yhdysvallat, Ranska, Kiina, Saksa, Australia, Iso-Britannia, Etelä-Afrikka ja Unkari. Silloin Venäjä ei päässyt finaaliin mukaan ja edellisissä maailmanmestaruuskisoissa Yhdysvallat voitti 7.02.67, Ranska kakkonen ja Kiina kolmantena. Eikä siinäkään finaalissa Venäjä ollut mukana, mutta nyt Venäjä soljuu 300 metriin ykköspaikalla ja kakkosena pyörähtää sitten Yhdysvallat ja Lotte ja kolmantena Japani. Sho Shotodate on heidän viestiviensä. Ensimmäisen osuuden nopein oli Danila Isotov Venäjä 1.45.14 ja Agnel Hyyt, joka reippaasti lopussa 1.45.44. Conor Dwyerkin ui alle 46, kuten myös Hachino Japanista 1.45.93. Venäjä, Yhdysvallat, Japani, siinä on järjestys. Ranska alkaa nyt tällä toisella osuudella, kun Loris Burei on altaassa jäädä kärkiryhmästä. Toki se on vielä tuossa Japanin vauhdissa kutakuinkin mukana. Ykkösradalla myös Iso-Britannia, James Guy, Robert Rennick nyt altaassa alkaa tulla mitalikahinoihin myös mukaan. Mutta ykkösenä Yhdysvallat, kakkosena Venäjä ja kolmantena Japani tähän vaihtoon. Ranska neljäntenä, Iso-Britannia viidentenä, kuudentena Kiina, Saksa seitsemäntenä ja Belgia kahdeksantena. Ja Lochten nopein osuusaika tähän mennessä 1.44.98 ja Ranska Morelli 1.47.45, siitä tuli jo pari sekuntia eroa. Charles Housin Yhdysvallat nyt kolmannella osuudella. Venäjällä on Alexander Sukorukov ja Japanilla Yuki Kobori. Ranskan joukkueen kolmososuutta vie Gregory Mallet. Ranska nouseekin siinä radalla 6 jo nyt sitten parempiin asemiin. Ja Venäjällä on pieniä vaikeuksia. Yhdysvallat lähtee tämän kolmannen osuuden toiselle puolikkaalle kärjessä. Venäjä tulee kyllä vielä hyvässä tuntumassa ja sitten selvä pronssimitallikaksikko tällä hetkellä. Tämä pronssista kamppaileva kaksikko on Ranska ja Japani. Venäläisuimari Sukorukov voi uida aika lähellä tuota rataköyttä. En tiedä haittaako se hänen uintia, mutta siitä kääntyy sitten
viimeiselle 50 metrille aika tasoissa Japanin kanssa. Ankkuriosuus odottaa 25 metrin päässä ja Yhdysvallat tulee ykkösenä. Ricky Behrens lähtee ankkuriosuudelle. Venäjältä sitten viisinä on Artem Lobusev nyt altaassa ja Sukorukov lähtee vasta. Nyt sitten Jeremy Stravius lähtee Ranskan viestin ankkuriosuudelle ja muistetaan, että Stravius oli yksi arkkitehti sille, että Ranska voitti 4 kertaa 100 metrin vapauntiviestin kisojen ensimmäisenä päivänä. Japanin ankkurinaan Takeshi Matsuda. Ja kolmannen nopein oli Yhdysvaltain Charles Houchin, eli 1.45.59. Stravius on kyllä kova viestyymari, mutta tuota eroa ettei kyllä enää saa kiinni. Ja jonkin verran ehkä alussa voisi olla kiinni, mutta sen verran kova jenkki. Erittäin hyvin tuli Stravius tuolta käännöksestä tuonne 15 metriin veden alla. Ja kyllä hiukan ottaa Venäjää kiinni koko ajan, mutta vielä on 100 metriä matkaa ankkureilla. Ensimmäisenä lähtee ankkuriosuuden viimeiselle 100 metrille Ricky Behrens, sitten Venäjän Sukorukov, Ranskan Stravius ja sitten Japanin Matsuda. Mutta nyt jo näyttää siltä sitten, että Ranska on antautumassa tuosta kärkikaksikon vauhdista ja onko jopa putoamassa mitaleilta, koska Takeshi Matsuda vetää aika rivakkaa vauhtia siellä radalla 3. Yhdysvallat kääntää ykkösenä, sitten Venäjä kolmantena Stravius vieläkin kolmantena, mutta ei ole kuin muutaman kymmenyksen edellä Japanin Takeshi Matsudaa. Eli pronssista käydään kova kamppailu. Kärkikaksikko alkaa olla selvä. Yhdysvallat tulee ottamaan ylivoimaisesti mestaruuden jälleen kerran. Siinä tulee sellainen 2 uimarin mittaa eroa. Yhdysvallat on voittajana. Sitten tulee Venäjän joukkue ja vielä Japani ja Ranska käyvät. Ja sieltä tulee myös sitten radalta 8. Yllättäen Kiina, kun Sun Yang oli ankkurina, niin sieltähän löytyykin yllättävä pronssimitallijoukkue. Tai ei niin yllättävä, kun ajatellaan kuka oli ankkurina. Kiina tuli varkain mukaan mitalikamppailuun ja löi sekä Japanin että Ranskan tuossa kahinassa. Yhdysvallat, Venäjä, Kiina, Ranska, Japani, Saksa, Belgia, Iso-Britannia.